No moi. No. Huomenna oli. Pitäis tehdä varmaan semmonen 2 kovin pari liikki tuohon noin. Se on jännä. Pitäisikö tulla mun kaverin rakentamassa talossa, niin siinä nyt vähän semmoista silleen säätämistä alusta. No hups. Mä unohdin, että mä pelaan Creativella. Mä oon nyt pelannut Murossa sen pari päivää ja eilen sain bännit jostain syystä. Musta tuntuu, että mun heppo ois karannut. Onko se? Ei oo. Mä siis en pelaa sen takia nyt Survilla, koska mä en jaksa. Mä kannatan mun miekat, mä saan lopettua kaupan. No niin, mun tulee jännä tekstuuri tässä noin, niin siitä näyttää erilaiselta. Otetaan lepakko. Jee. Pelataan 1.7.10 syystäkin, koska se on parempi kuin 1.8. Ykkönen. Mä en jaksa tappaa noita lepakoita täälläkin. Mutta jossain välissä mä kyllä tullaan tappaamaan niitä lepakoita. Ja nyt mä ajattelin siis mennä tonne kylään katsomaan mitä siellä löytyy, niin koska tuolla se on kyllä täälläkin erittäin pahasti. Kyllä katso ylöspäin, niin pääsee ehkä lentoonkin joskus. En pääse alaspäin. En pääse. Ihan hidasta. Onkohan bännit kahteen muuhunkin serveriin, mutta mä voin mennä pelaamaan niihin serveriin. Nyt siis lähiaikoina. Ja niin. Ei se haittaa vaikka mä en nyt lennä, mutta ois voinut tuosta Hepan matkaan, niin ei kestäis kovin kauan. Mä staarilla ratsasta. Hyvä. Noin. Anteeksi. Anteeksi. Mä kirjoitin. Etsitään kyllä. Etsitään karttaa. Ai niin. Hevosen selässä. Mä en viitti lähteä kovin kauas tästä pihasta. Koska mä eksyn todella helposti, jos mua vituttaa, kun mä oon eksynyt ton talon puolella. Ja koska sen kestää kauan kuitenkin rakentaa, niin nyt mä en jaksa etsiä sitä kylää, mä hukkasin sen jo. Mä näin sen, kun mä olin tämän videon. Kun mä rakensin tätä taloa, niin en näe sitä enää, mutta sitä on helposti. Mietitään katto. Tyhjä katto. Jos mä löydän täältä. Kyllä. Niin.
aiheesta oli jossain. Ajattelin tehdä Lucky Blocksista, jos sen ennen jutun. Mä oon keskellä tämmöstä juttua, ja mun on turha katsoa kartasta. Eikä tuo kartta kyllä kovin tyhjä ollut. Joten me otetaan Ender Pearl, ei oteta Pot Jumping. Kiva heitä. Oi oi. On. Saadaan vähän. Tuolla se kyllä. Hepate. Jaha. Kerätään XP. Mennään lehmiä läpi. Onpas kauniita lehmiä. Onpas kauniita kyläläisiä. Tässä tekstuurissa. Mä en vitti jättää vapaaksi. Käy silti. Toi. What the Ahtos. Tästä oli ihan eri päässä. Ei saa. Hei no. Mennään sitten. Lasit pois. Ei täällä kyllä mitään oo. Ihan. No. Sitten tänne. Ei kyllä Onhan rikko tosta sana. Täältä me voidaan ottaa enää. Mennään takas kotiin. Ei missä. Ja. Joo, voit jäädä sitten. Mahtuu. Ei sit. Tehdään tilaa. Nyt mahtuu. Ai. No. Tekää nyt. Kotiin. Siellä missä on lehmiä. My home. Where are you? Lepakko. Jännä. No. Missä tälle koti mahtaa? Tänne. Käännän tästä tänne. No. Mennään eteenpäin. Koko ajan. Kyllä se vasta. Jaha. Ihan niin kuin mun täytyisi mielestä täältä. Sitten mulla ei toimi täällä ne komennot. Tuolla. Tuolla tuuti. Ja verran kuin XP:tä. Niin viisasta. Tää XP:tä matkalla. Nähdään sitä, että mitä löytyy. Meillä on elämä. No, tänhän voin saada pois.
Ovi auki. Ja sitten sä pysy siellä ja me vaihdetaan paikkaa. Mennään jollekin toiselle. Noin. Kuitenkin me ei oikeastaan vaihtaa skiniä. Ja näin. Niin. Meidän varmaan lopettaa tätä. Eli moi moi.